viikkoa ollaan tässä oteltu ja vähän ihmetelty ja viime viikolla päästiin puolesta välistä viikkoa päästiin 10 pelaajalla harjoittelemaan ja sitten torstaina saatiin jo 14 pelaajaa mukaan ja sitten otettiin pari palauttavaa päivää sille porukalle siinä ja sunnuntaina oltiin sitten koko joukkueen voimin ensimmäisen kerran valmistautumassa tähän 4 otteluviikkoa ja maanantaina sitten hyvä terävä harjoitus ja mahtavaa päästä pelaamaan nimenomaan, saada yleisöhalliin, saadaan koko joukkue, nyt liigajoukkue kokoon ja päästään 4 peliviikkoon ja sitten tietenkin kliimaksina tänään, että se peli niin Kärppiä vastaa 18.30, niin mikä sen parempaa enää voi olla. No JP on tuonut hyvää iloa tuonne koppiin ja kyllä tuossa jäälläkin näkyy tänään heti sellainen, että siellä on ammattitaito tallella ja mä uskon, että hän pystyy tuomaan semmoista luottamusta tonne, että vaikka ei tänään pelakaan, niin se näkyy tuolla luottamuksena tuolla pelaajien keskuudessa tällä hetkellä. No Kärpät on vahva perus pelaava joukkue, joka jaksaa jumputtaa sitä omaa pelaamista ja he uskoo niin kuin siihen työhön. Kovan liikkeen kautta varmasti tulee tänään iskemään meidän pitää olla valmis siihen, pääsee sitä painealta pois ja sitten olla viisautta sen kiekon kanssa, että halutaan pitää niistä hyvistä rytmeistä kiinni. Nämä ihan peruslainalaisuudet tässä toimii, ei tässä mitään hatusta edelleenkään kupuja aleta vetelemään. Well, it's always nice to be back and play some games because I was just in the taxi squad and we can only practice with the team and do some gym, so it was almost like in the summertime, but anyhow, it was good experience to see all the players, all the games, and how the things going on the Olympics. So it's a great experience for me. But now it's time to get back to job. Everybody knows from the team that Karpat is one of the best teams in the Liga. So we have to stay playing our strict plan, and then I think we got a chance to win the game. No, olihan tossa tietysti pitkä koronatauon jälkeen, niin kiva päästä takaisin hommiin ja hienoa, että tänään on Hippoksellakin yleisöroitukset vapautunut ja pääsee kansan takaisin lehtereen niin kunnolla oikein. Hienoa päästä pelaamaan. Onhan me viime viikko harjoiteltiin tuossa oikeastaan sen tauon jälkeen ja nyt sunnuntaista asti harjoiteltu tässä ja tänään päästään pelaamaan. Ja kovaa 4 otteluviikko tulossa, että tietysti se on fyysisesti meille iso haaste ja siihen pitää saada niin kaikki energiat, mitä jäljellä on, ladata. Ei se mitään, pelaaminenhan mukavaa, niin sitten se nauttii eniten.